Hei. Mitäs? Onko hyvä? Onko hyvä ruoka? Oh, hyvä ruoka. Joo. Nää on vähän tämmösiä pienempiä. Pienimpiä se on niin poikia. Ne ei oo enää, ne ei oo vielä niin hirmu isoja niinku toiset tuolla viimeisessä karsinassa. Little balls. Eating. Grass. Joo, onko hyvä? Is it good? Yes, it is good. Yes, it is good. I don't think you understand English. Nää varmaan osaa vaan suomea. No niin, syökääpä sitten.